Moro. Mä ostin normaalista tämmösen Pokemon keksipaketin, niin mä ajattelin tehdä videon nyt, kun mä testaan tätä. Mut joo, nyt voitais avata tää. Tämmönen Pokemon Oreo. Mut joo, nyt avataan. Okei. Perus Oreo näyttää. Tommonen tuli ekasta keksistä. Venatkaa nyt, kun täällä on tosi huono valostus. Mut näkyisikö tää? Tommonen keksi. Eli täällä on siis varmaan useampia näitä, mut testataan ne, miltä tää maistuu. Ei tos silleen pahaa, mut ei tää mitään mun lemppariakaan. Koska siis tää... Mun arvosana oli 6,5/10 ja se on morjens. Jos pitäis arvosana antaa, niin